Puusta linnut terrorisoi ne minun pyörää. Paskan tänne penkin, saatana. Piti vähän sen putsata. Siellä näkyy. Nämä ei kummiskaan lokkia ole, että nämä on jotakin pikkulintu. Pyörä on siellä ja lokit oli vähän kakkoneet penkkiä ja 7.30 paikallista aikaa. Ja nyt ollaan menossa aamupalalle. Siinä on breakfast room. Tullin auto kävi tuossa. En tiedä, meinasiko se meikäläisen pyörän tullauttaa, mutta... No niin, pistetäänpä täältä vähän se jäljien hallinta. Joko ronttonen vilkku? Ei vilkku vie. Jaa, tuollakaan on ampuneet niitä laivoja sitten tuolla. Vanhan näköiseltä näyttäisi. No niin, ei ole enää paluuta. Tanger, Balkisiris, Tanger, meitä tuli osketettua Transmedereriara, liput 38,5 €. Tästä sai tarvittavat paperit. Tästä on 13 kilometriä lautalla. Tämä on A7, eli Eurooppa 15 tien varrella tämä lipunmyyntipaikka. Tässä on ihme härdeli. Tuli näitä ranskaa puhuvia marokkalaisia, tulivat paperia. Puhuvat ranskaa, mikä on English please. Elikkä ne varmaan täytetään meille maksua vastaan niitä papereita, mutta eiköhän ne itsekin saa täyttää. Mulla on ohjeet netistä kaivettuna. Mulla on näitä takana näkynä. Epu. Joo, kyllä se vaati pientä rahaa vastaan, niin kun se... No me täytettiin sinne ne paperit. Mä en ole Gibraltarilla hankkimani puntani sille. Mä en antanut sille euroa. Oliko tois kollues 5 puntaa. Laiturilta 5. Ja suunta oli toinen maanosa, Afrikka. Ja lähtöhän tapahtuu
Afrikan tähdessäkin Tangerista tai Kairosta. 10.52 on paikallista aikaa ja 11.05 pitää lähteä, mutta näyttää sen, että alusta ole vielä tullutkaan. No kyllä se sieltä tullaan. Ei ole läpi ajettavia. Peruuttamalla ne menee rekaakki tuonne. No onneksi ne on suittimiehi. Asia on vähän likainen, mutta siinä sitä alkaisi olemaan. Afrikka. Tänään pääsee uimaan. Tai sitten veneeseen. Onneko ihan laivanväki köyttänyt tämän kiinni? No ei se kovin lujaa hyvä, ettei ole. Tuolta tultiin ja tässä nyt on tosiaan pankkiautomaatti, että rahaa nostin vähäsen. Ja lähtöhän tapahtuu Tangerista. Kaupunki on varmaan jossain tuolla. On tässäkin, että jään tästä seutan alapuolta teutassiin moottoritietä vähän nopeuttaaks, että kerkiä Meknesillä illaksi. Ja tuonne olisi tarkoitus mennä. Nämä ei reititäkään nämä Marokon kartta, mitä netistä otti. No, onneksi on paperiversio. Sillä mennään nytten tämä reissu täällä. Navigaattorista on yksi näkkinut paikat, että missä niitä on, niitä merkkipisteistä syödetty. Meni vähän viturille tämä homma, kun
navigaattori hajosta ja ei se näyttänyt mihinkään täällä näin. Piti jää tänne pikku. Hotelli on tässä näin. En tiedä mikä hotelli. Ollaan hotellissa ja ollaan ensimmäisessä kerroksessa. Täällä nyt on suihkut ja vessat mitä tarvitsee. Tässä on sitten kahden hengen huone. Olohuoneella. Aamupalan kanssa teet tuli 250 dirhamia. Tuotti juuri ruoka mulle pöytään. Ai ai, koi vähän näköistä. Eli